Math. Why did it have to be math? Yo, bookworm! You up there? Olkaa lähemmäs, jos uskallatte. Jos etupuolelta hyökkää kuin hauki, huomas siitä, kun on ita auki. Suuhuni kahmaisen hielen ja ahmaisen maiskutellen ja muristen. Saalisen tarttua voi myös mä takaa. Säästä en nutturaa, säästä en krakaa. Murha on ikinä, armoa ikinä, anna mä en, sä muista kai sen. Paavo on rautahammas, älä ärsytä mua, lisää tästä mä voin vielä harmistua. Paavo on rautahammas, älä ärsytä mua, sen jos teet paras pakotiestä varmistua.